yritysstrategia on selkeä, se pitää olla kommunikoitavissa, se osallistaa henkilöstöä ja mitattava. Käytännön työhön viemisessä, niin vähän kuin äsken mainitsinkin jo, niin se kommunikointi tietysti on oleellista siinä, henkilöstön mukaan ottaminen, sellaiset mittarit, että ne on ymmärrettäviä kaikille ja niitä myöskin pystyy sitten raportoimaan säännöllisesti. No siis strategian toimeenpanossa mulla on tapana tehdä se niin, että mä otan porukat mukaan mahdollisimman aikaisin, eli ensin lähtee johtoryhmätyöskentelystä vaikka liikkeelle, laajentaa sitä ennakkovalmistelussa jo mahdollisesti niin kuin seuraavalle kerroksella, jopa siitä niin kuin vielä yhden kerroksen alaspäin. Ja siitä sitten keskustellaan yhdessä ennen kuin lähdetään tekemään niin kutsuttua one pager, mikä on niin kuin mun henkilökohtainen suosikki ton pakkaamiseksi niin sanotusti, niin sieltä se yleensä tulee se osallistuminen ja semmoinen mukaan kuulumisen tunne siihen. No strategian toimeenpanossa kyllä niin kuin kompastutaan yleisemmin minun mielestäni siihen monimuotoisuuteen, koko kompleksisuuteen, eli yritetään liian monta asiaa yhtäaikaisesti saada aikaiseksi, eli siinäkin niin kuin oleellista olisi, että pystyisi vanha sanonta, että less is more, niin kuin strategian mielessä kyllä, että mitä vähemmän oleellisia, mutta mitä vähemmän ehkä siihen pystyisi ottamaan siihen niin kuin teemaan mukaan tai teemoihin mukaan, niin sen helpompi se on viedä läpi. Eli ei liikaa asioita, se tukehtuu, ei nähdä progressia, ei pysty helposti osoittamaan henkilöstölle, miten se asia etenee. No jos ei se strategian toimeenpano onnistu, niin kyllä mä itse olen nähnyt, että ei se yritys vaan mene silloin eteenpäin. Että jos me nyt haetaan vaikka kasvua tai haetaan vaikka niin kuin softabisneksessä aika uusia, niin yksinkertaistetaan vähän alustoja ja mennään niin kuin sitä kautta selkeämpään toimintamalliin, niin ei ne vaan etene silloin, jos ei se mene maaliin se strategia, että paikalle jäädään tai pahimmassa tapauksessa mennään jopa taaksepäin. No kyllä Oskar Softerin johtajuuspositio on ollut äärettömän mielenkiintoista, niin kuin mä oletinkin, ja tietysti yritys toimii laajan asiakaskannan kanssa. Meillä on melkein 800 asiakasta, jossa me toimitaan, ja on useampia järjestelmiä ja on myöskin sitten palveluita, eli hyvin laajaa tarjontaa sinänsä. Se on ollut kyllä niin kuin odotetun mielenkiintoista kaiken kaikkiaan, mukavaa, olen saanut hyvän vastaanoton. Ja myöskin asiakkaita koettanut tavata aika paljon, kuunnellut sieltä puolelta, että miten he näkee meidät ja palaute on ollut vaihtelevaa, että niin kuin aina pitääkin olla, että mutta hyviä kommentteja isossa kuvassa, erittäin positiivinen, ja me ollaan lähdetty nyt sitten niin kuin strategiatyöhön tietysti niin kuin uuden toimitusjohtajan tulon myötä aika luontaista, että lähdetään miettimään vähän asioita. Jos ei kokonaan uudestaan, niin ainakin terävöittämään niitä, ja me lähdettiin tuossa keväällä sitten johtoryhmätyöskentelyn kautta liikkeelle valmistelemalla erilaisia teemoja, ja liiketoiminnat siellä valmisteli omia näkemyksiä, miten he näkee, mihin me ollaan menossa, ja sitä kautta nyt sitten ollaan niin sanotussa launch-vaiheessa, eli itse asiassa ihan näillä näppäimillä ollaan sitten kommunikoimassa sitä koko strategiaa niin henkilöstölle ja osallistamassa myöskin heitä sitten lisää tuohon jatkotyöskentelyyn, niin kyllä me ollaan ihan hyvässä vauhdissa myöskin sillä puolella. No strategian rooli kyllä säilyy, ja jos se jopa voimistuu ehkä, että mä näkisin niin, että se tapa tehdä sitä ja ehkä niin kuin sen kestosykli tulee muuttumaan. Eli strategia ehdottomasti, se on vähän ehkä niin kuin orkesterilla pitää olla nuotitukset, jotta mennään niin kuin soitetaan samaa kappaletta niin sanotusti, niin samalla lailla strategia pitää olla niin kuin yrityksen ytimessä. Mutta jos aikoinaan tehtiin tai ajatusmalli on sellainen, että tehdään strategia kerran vuodessa ja sitten ajetaan sitä koko strategiaa sen tilikauden yli, niin ehkä siitä lähtisin pikkuhiljaa pois ja mä uskon, että se muuttuu. Eli aikajänne ja toimenpiteet, mitkä me tehdään, niin jotkuthan kestää siis vuosia, mutta tavallaan ehkä ajatus sille, että sinne strategian sisälle voi ottaa myöskin niin kuin tilikauden sisällä uusia asioita, niin mä uskon, että se tulee muuttumaan ja sinne niin kuin nopeus tulee siihen niin kuin oleelliseksi tekijäksi myöskin. Eli lyhkäisempiä sprinttejä vaikka niin kuin voisi kutsua näitä näin.